Sorsaa. Hyvä idea ja näin on vielä tulla siitä paikkaa, kun pukki on laidalla. Häntä vasta saa näkö ja reikkalaistoppari Papadopoulos. Sorsa leikkaa keskellä, anteeksi, pukki leikkaa keskellä. Oi, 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 mikä maalin tekee Teemu Pukki. Täräyttää vasurillaan komeasti pallon takakulmaan. Ja HJK tekee sama, mitä se tekee Zagrebia vastaan. Eli tekee ensimmäisen maalin ottelussa. Ja sen tekee Teemu Pukki ja tekee komealla tavalla. Hän leikkaa sinne keskelle. Ja HJK johtaa 18 peliminuutilla 1-0. 1-0 maali Teemu Pukin käsialaa. Ja näin myös täpötäysi Töölön jalkapallostadion pääsee juhlimaan. Tässä vielä komea sijoitus kerta kaikkiaan. Ja näin Ralf Färman on voimaton Schalken maalilla. Nyt tilanne näyttää, se näyttää erittäin hyvältä. Yksi nolla Teemu Pukki, 18 peliminuuttia. Hän on lainalla ainakin kauden loppuun saakka HJK:sta ja HJK:lla sen jälkeen vielä jo osto-optio 21-vuotiaaseen toppariin. Pukki odottelee siellä paitsi on rajamailla. Nyt olisi oikealla laidallakin tilaa. Pukki on pääsemässä läpi. Siitä kun tulee 2-0. Kyllä tulee Teemu Pukki 2-0. HJK johtaa kahdella maalilla. Siinä prässipeli toimii. Tilanne näytti jo kuivuvan kasaan. Mutta loppujen lopuksi Teemu Pukki pääsee iskemään pallon maaliin. Ja 2-0 Pukki suuri sankari tähän mennessä. Rauhallisen näköinen on vielä Otti Muurinen siellä penkillään. Mutta yleisö ei ota rauhallisesti, vaan se juhlii railakkaasti tätä Teemu Pukin 2-0 maalia. 54. peliminuutti ja 2-0. Nämä kyllä Pukki osaa. Hän odotti tuota syöttöä jo aiemmin. Se tulee sieltä loppujen lopuksi. Hän vaanii siinä Kyriakos Papadopoulosin vieressä. Ja tyylikäs viimeistely, aivan kuten ensimmäinen maali. Se oli vasurilla, tämä oli oikealla vielä, jos saisi yhden päällä, niin voi sanoa, että kiitos ja kumarrus Teemu Pukki.